Hi girl! Missä mun puhelin on? Nyt mä teen semmosen Q&A-videon, jossa te ootte saanut esittää Snappiin mulle kysymyksiä ihonhoidosta ja mä vastaan niihin parhaani mukaan. Ja eiköhän tää aika self-explanatory, niin voidaankin aloittaa. Otetaan täältä ensimmäinen kysymys. Täällä kysytään, mitä ihonhoitotuotteita käytät ja milloin käytän. Mä oon tehnyt aikaisemmin mun ihonhoitotuotteista, mitä mä käytän, niin semmosen videon. Eli Paula's Choicen ihonhoitotuotteita. Mä voin laittaa linkin vaikka tähän. Mä käytän monia brändejä. Mutta pääasiassa tätä Paula's Choicea. Tietenkin sitten välillä esimerkiksi kuukauden suosikeissakin näkyy semmoisia suosikkeja, mitä on ollut lähiaikoina, mitä on saattanut käyttää eri rasvoja ja näin poispäin. Mutta pääasiallisesti tuota Paula's Choicea käytän aamuin illoin. Obviously. Mihin kannattaa kiinnittää huomiota, kun ostaa ihonhoitotuotteita? Mitä kannattaisi välttää ja niin edelleen? No, mä luulen, että tätä kysytään aika paljon täällä, mutta tää on aika iso kysymys. Mä lyhyesti tässä nyt sanon, että sinä oot hiljaa. Kovia alkoholeja, jos siellä näkyy denaturoitua alkoholia tai sitten ihan vaan pelkkä alkohol, ettei ole mitään, ei ole mikään rasva-alkoholi kyseessä, jotka on yleensä pehmeitä rasvoja, joita ei tarvitse välttää. Tai tietenkin hajusteet, eli fragrance, limoneen, linalool, sitten ehdottomasti kaikki citrus extract, mitä on lemon peel extract, ei missään nimessä. Piparmint, mentooli, eukalyptus, näitä lähtisin niin kuin aivan ensimmäisenä ettiin sieltä, että onko siellä niitä. Esim. Pesutuotteissa kovat tensidit ei ole hyvä asia, ne saattaa ärsyttää ihoa, vaikka olisikin tarvetta semmoiselle rasvaselle iholle vähän enemmän sitä pesuvoimaa, mutta kovat tensidit ei aina ole se ratkaisu. Tensidit on siis pesuaineita pesuaineessa. Mikä on sun lemppari ihonhoitotuote, oot paras? No täytyy sanoa, että ehdottomasti tämä Paula's Choicen salisylihappo, 2-prosenttinen kasvovetenä käytän sitä. Tosi monesti on puhunut siitä ja se on mun ehdoton lemppari. Siitä en luopuisi mistään hinnasta. Mun kysymys on, että miten saa naamasta esimerkiksi sellaiset kuivanäpyt pois, kun mä en saa niitä mitenkään pois, vaikka mitä yrittänyt tehdä. Ja terkkuu sulle, Teemu, oot ihana. Voi kiitos. Semmoset kuivanäpyt. Ensinnäkin lähtisin kuorimaan. Tietenkin aina suosittelen mieluiten noita kemiallisia kuorintoja, eli salisylihappoa tai sitten glykolihappoa. Jos ihan haluat käyttää tämmöistä helmiäiskuorintaa, niin mahdollisimman hellävarasta, et ei liian semmoista ekstra mega kuorivaa. Ja vähän katsoo, että kuinka paljon sun iho kestää sitä kuorimista. Et kaikkien ihot on erilaisia. Kaikkien ihot ei kestä välttämättä yhtä paljon kuorimista kuin jonkun toisen iho. Ja yleensä jos sitten ylikuorii, niin vaikutukset on sellaisia, että iho saattaa ruveta punottaa herkemmin ja saattaa hilseillä olla herkempi. Et näistä asioista sit huomaa, jos ylikuorii. Täällä on aika iso kysymys, mutta hyvä kysymys. Miten saa ihon pysyä nuorekkaana? Lopeta! Suurin sellainen asia, millä te pystytte itse vaikuttamaan tähän, on se, että joka päivä, ympäri vuoden, käyttäkää päivärasvana sellaista tuotetta, jossa on mieluiten SPF 30, eli aurinkosuojakerran 30. Oli se sitten niinku meikkivoide, päivärasva, periaatteessa joku niinku tuote, joka päivittäin laitatte kasvoille, että se suojaa niinku auringonvalolta ja päivänvalolta. Koska auringonvalo on suurin semmoinen tekijä, mikä ennalta vanhentaa ihoa ja saa sen näyttämään vanhemmalta. Suurin aiheuttaja näille kaikille rypyille tämmöisille on niinku UV-säteily, ja sitä kannattaa niinku erityisesti välttää ja suojautua siltä. Mun mielestä on huolestuttavaa, että myydään päivärasvoa, jossa ei ole niinku SPF jotain kerrointa edes, että ne on vaan sitten ihan aurinkosuojakerroittomia rasvoja. Ihan käsirasvanakin kannattaa käyttää, itsekin käytän aurinkorasvaa, toimii tosi hyvin. Mitkään rasvat tai sellaiset ei poista teiltä ryppyjä, se vaan on niin, että jos oikeasti haluatte mennä jotain niinku ryppyjä, niin niitä pitää mennä sitten oikeasti täyttämään. Tai sitten ottamaan jotain botoksia ennaltaehkäisemiseksi. Mutta jos haluaa pysyä niin ei-neulottomissa hoidossa, niin ehdottomasti muistakaa aurinkosuoja. Aina. Täällä on palttereet jotain. Okei, seuraava kysymys. Teetkö maskeja? Jos teet, niin näytä minkälaisia ja millä poistat meikit. Mä teen maskeja. Mä teen semmoista, mistä on myös video, eli Savinaamion video. Mä käytän sitä tosi usein, teen sen itse. Mä voin kans laittaa sen tähän tai sitten ton descriptioniin alle. Yksi toinen semmonen, mitä mulle ei enää oo, mun pitäis tilata sitä lisää, on Avedon Tourmaline Charge Radiance maski, joka on kosteuttava maski, jota mä käytän tai käytin, kun mulla oli se, niin tosi usein. Nyt mun pitäisi tilata taas sitä lisää, mutta mä en oo saanut vielä aikaiseksi. Tosi hyvä kosteuttava naamio löytyy myös Paula's Choicelta. Michael Todin Avocado Mango Mask on yksi aivan loistava, mikä tulee nyt mieleen. Paula's Choicelta löytyy myös hyvää
Savinaamio, tämmönen valmis. Kliniikiltä löytyy Charcoal Mask, on tosi hyvä inkiltään, sitä suosittelisin. Jos sun pitäis valita kaksi ihannoita tuotetta, niin mitkä ne olis? PS Dior. Joku tosi hyvä rasva, jolla mä periaatteessa pystyisin poistamaan sit meikitkin, mutta se toimisi myös rasvana. Ja salisylihappo, 2%, ehdottomasti. Minkälainen ruokavalio on ihon kannalta paras ja auttaisi kuivaan ihon? Tosi hyvä kysymys. Ensinnäkin muista juoda paljon vettä. Kun sä juot vettä, niin se auttaa sua niin kuin inside out kosteuttamaan sun ihoa. Antioksidanttipohjaiset, tämmöset niin kuin superfoodit on tosi hyvää iholle. Periaatteessa mä lähtisin siitä, että välttää tosi paljon prosessoitua sokeria. Eli kaikki niin kuin karkkeja, herkkuja ja tällaisia, koska mä oon huomannut, että kun mä oon jättänyt niitä pois ja mä en mässäile semmoisen joka päivä, niin se on auttanut myös mun ihoa. Sitten, et jättää vaalean jauhon pois. Sitten mä oon kans huomannut olevan tosi paljon hyötyä. Elikkä ei mitään vaaleita leipää hirveästi tule nykyään ostettua, että mä syön niin kuin täysjyvä näkkileipää, jos mä jotain leipää syön. Sitten jotkut on todennut sen, että kun ne jättää maitotuotteet pois, niin heillä paranee iho. Mut mä en oo huomannut siinä sellaista niin kuin merkittävää muutosta, että mä olisin jättänyt sen takia kokonaan maitotuotteet pois. Et mä käytän yhä edelleen. Mä saatan joskus juoda maitoa. Joskus mä laitan kahviin maitoa, toisinaan en. Esimerkiksi nyt ei voisi vähempää kiinnostaa. Mut mä en oo henkilökohtaisesti huomannut, että maitotuotteiden pois jättäminen mulle olisi auttanut mitenkään ihon hoidossa, mutta joillekin se voi auttaa. Semmoset niinku myytit esimerkiksi, että suklaasta tulee finnejä, niin ei se ole se, että sit suklaasta tulee finnejä. Se voi olla, että jos sä pidemmän päälle oikeasti syöt hirveästi suklaata, niin siinä on niin paljon prosessoitua sokeria, että se sitten vaikuttaa pidemmän päälle sun ihon kuntoon. Moving on to the next question, honey. Millainen iho sulla oli nuorena kautta teininä? Mulla oli tosi paljon näppyjä, mulla oli otsassa tosi paljon näppyjä. Mä olin tosi niin kun, monesti allapäin senkin takia, että mulla oli huono iho. Mulla on aina ollut vähän punottavat posket, varsinkin tää niin oikeinpuolimmainen poski on ollut vähän sellainen punottavampi. Kun meikkiä rupesin käyttämään, niin se on aina ollut sellainen niin kun, vähän vaikeampi saada peittoon, mutta silleen, että mä oon oppinut nyt saamaan sen peittoon ja se punaisuus ei ole enää niin näkyvä. Mä oon löytänyt semmoset tuotteet, jotka pitää sen niinku kurissa. Näinkin täytettynä mulla ei oo ollut mikään maailman paras iho. Vaikuttaako karkkien syönti sun ihonhoitoon? Tai ihon niinku kuntoon? Tää kysyttiin jo periaatteessa tossa aikaisemmin, mitä mä vastasin siihen. Mut mä sanon vielä sen verran, että kyllä mä syön karkkia. Tai silleen, että jos jossain on tarjolla karkkia, niin kyllä mä sitä otan. Mut silleen, mulla ei oo tapana ostella niinku kotiin mitään. Että no niin, nyt mä ostan niinku karkkipussin. Että ainoa mulla on, että joskus silloin tällöin tulee sellainen, ihan pakko saada joku suklaalevy tai joku tällainen. Jos sulla on joskus ollut jotain finnejä tai jotain, niin oot sä päässyt eroon niistä jollain aineella? Ja sä oot ihana. Tässä kysyttiin just, että onks mulla, miten mulla on ollut finnejä ja tälleen, ja palaten tohon äskeiseen kysymykseen, mikä kysyttiin, niin millä mä sain kokonaan sitten niinku aivan huomattavan parannuksen mun ihon, on ehdottomasti toi salisylihappo. Haluaisin, että olisin salisylihappo 2%. Musta tuntuu, että mä sanon ihan kaikkeen aina, että ratkaisu on haluaisin, että olisin 2% salisylihappo. Niinku, että sillä parantaa nää länhätää ja sodat loppuu ja musta tulee rikas ja mulla on kartano ja... Kumpi on terveellisempää iholle, meikkivoide vai puuteri, koska molemmat hän jää sinne ihon sisään, jos ei puhdista kunnolla. No, ei siis kumpikaan ole terveellistä silleen, että jos sä jätät sen ja sä et puhdista sitä kunnolla. Kun sulla on hyvä meikkivoide tai puuteri, ja siinä ei ole periaatteessa ihonhoidon kannalta mitään niin kuin epäilyttävää tai silleen, että siellä ei ole mitään hajusteita tai muutakaan, mitä mä yleensä ihonhoitotuotteista ränkkäisin pois, silloin se on ihan niin kuin turvallista laittaa kasvoille ja pitää sen päivän, kunhan sä muistat puhdistaa sen sit illalla pois. Ei se sillä lailla tuki sun ihoa, että se ei pääsisi niinku oikeasti hengittämään. Että jos sillä oikeasti olisi semmoinen vaikutus, niin se olisi sama asia, kun sä maalaisit talon maalilla sun naaman. Siinä vaiheessa, jos sä maalaisit niinku koko sun ihon, sit se ei oikeasti hengittää se iho ja sit sä kuolisit. Niin ei kyllä meikkivoiteet ja puuterit on suunniteltu sillä lailla. Kyllä se iho hengittää, että ei se ole vaan niinku joku peltikerros sinne päällä. Kylläpä mä oon nyt jotenkin niinku angry tämän jutunkaan. Mut kumpaakaan ei todellakaan kannata jättää meikkivoidetta eikä puuteria. Puuteria ei meikkivoiteita, niitä on niin erilaisia. On paksumpia, on kevyempiä, on liquid-versioita. Mutta älä jätä mitään meikkiä iholle. Pese aina pois. Miten akneihoa pitäisi hoitaa, varsinkin kun iho kuivuu kaikista basironeista yömmässä? Elikkä tommoista niinku ihan akneihoa, johon käytetään basironia. Ja toi basiron oli muistaakseni nyt bentsyyliperoksidituote. Ja bentsyyliperoksidi on semmoinen täsmähoito, joka laitetaan iholle, joka
tappaa bakteereja ja se myös kuivuttaa ihoa. Ja sen tarkoitus ei ole siinä, että se kuivuttaa mitenkään finnejä, että älkää erehtykö siinä. Että finnejä ei ole tarkoitus kuivattaa, että se voi tehdä asian paljon paljon huonommaksi. Mitä lukee tää kysymys uudestaan, kun mä jotenkin niin blonde, että mä unohin jo. Mutta tosi tärkeää on se, että vaikka tuntuukin, että monet rasvat tukkii sun ihoa, niin sun pitää vaan löytää sellainen mahdollisimman kevyt rasva, sellainen lotion-pohjainen tai ehkä geelipohjainen, ja siinä ei ole sellaisia ainesosia, jotka muistuttaa sitten ihon omaa talia, ja monesti sitten on syynä, miksi iho tukkeutuu tämmöistä paksuista rasvoista. Ja sitten tosi hyvänä vinkkinä semmonen, että käytät esim. Kasvovettä, tai laitat sitten rasvan niin kuin vähän kostealle iholle, jotta se kosteus oikeasti jää sinne alle. Ja kasvovesi auttaa monesti tässä tosi paljon. Hyvä semmonen hellävarainen kasvovesi, jonka tässä voisin mainita, niin Erisanin kasvovesi on tosi hyvä inkiltään tämmönen perus. Ihan akne-ihollekin. Tämä ei ole kysymys. Lopeta. Jos sulla on kuiva iho, niin kun laitat meikkiä, niin mitä teet? Laita niihin kohtiin enemmän voidetta, mikä on vähän niinku kuivempi. Mutta tässäkin tämä, että pitää muistaa sit se kosteutus siellä alla. Esimerkiksi käyttää kasvovettä tai sitten vähän kosteiseen ihoon laittaa se voide, niin se pysyy se kosteus siellä ja iho ei sit kuivu niin pahasti. Hello! Mikä on paras keino peittää tummat silmän aluset? Sä oot ihan paras. Voi kiitos. Paras keino peittää silmän aluset. No mä tykkään itse tehdä silleen, että mä laitan tosi paljon peitevoidetta. Mäkin prolongaria ihan niinku sellaiset kolmionmallisesti tänne. Sitten blendaa sen beauty blenderillä. Mut tosi monet vannoo esimerkiksi käyttää oranssin sävystä vastaväriä, jos on tummat silmän alukset tänne silmien alle. Ja sitten sen päälle peitevoide. Millaista kasvukuorintaa ja kuinka usein suosittelet melko herkälle iholle, jossa talvella kuuperousaa? Onko rokeeton ja rouheeton kuorinta tarpeeksi tehokas? Kiitti avusta. Teen nimimerkki. Luotan Teemun enemmän kuin yhteenkään sekoksen myöhän tai kosmetologin. Ihana kuulla. Kasvukuorintaa ehdottomasti, niin kuin olen aikaisemminkin sanonut, jos on joo herkkä iho ehdottomasti, niin sitten mä lähtisin tästä salisylihapposta liikenteeseen. Eli esimerkiksi toi glykolihappo ja salisylihappo, niin yleensä toi salisylihappo on sellainen, että se on vähän niin kuin parempi herkälle iholle. Ja jos on oikein herkkä, niin ehkä sitten siinä 1% tätä Paula's Choicein salisylihappoa kasvovettä rupesin käyttämään. Tai riippuen sitten siitä, että kuin kuiva se iho on, että siinä on kumminkin kouperosaa, niin ehkä sitä geelipohjasta tai mahdollisesti sitä lotion pohjasta, joka on sitten hitaiten tavallaan penetroituva, että se ei niin nopeasti sitten kuori. Sitten kysytään, onko rakeeton ja rouheeton kuorinta tarpeeksi tehokas, niin ehdottomasti on. Tämmöiset kemialliset kuorintavaihtoehdot, niin ne on mun mielestä paljon parempia, koska niissä ei ole sitä vaaraa, että ne kuorintahiukkaset, jotka siellä on, mahdollisesti niin kuin raapis ihoa. Koska tosi monissa kuorinnoissa ei välttämättä ole sellaisia pieniä muovikuulia. Ja miksi ne muovikuulat on parempia kuin mitä semmoiset esimerkiksi jotka epäsymmetriset kuorintahiukkaset siellä, on sen takia, kun nämä muovikuulat on yleensä ihan pyöreitä ja niissä ei ole teräviä reunoja. Tosi monet, jotka on ekokosmetiikan kannalla, niin on sitä mieltä, että ne ei, kun ne menee alas lavuaarista, niin ne on niin kuin tavallaan luonnon haitta tai tälleen. Mutta mä oon sitä mieltä, että mun iho tulee ensin. Polyethylene Beads on tää nimi, millä ne yleensä sillä inkilistassa sitten on. No okei, okay, joo. Onko hyödyllistä käydä puhdistamassa kasvoja kosmetologilla? Ota mun mahtava tyyppi, voi kiitos. Lähtisin tästä. Että ensisijaisesti puhdistakaa kotona, tai siis niin kuin normaalisti ihonhoitorutiinissa niin kuin peskää kasvot ja tälleen, ja sitten käyttäkää kuorintaa, ja mä en koe, että mä tarvisin niin kuin kosmetologin tämmöistä mekaanista puhdistusta tai mitään ultrapuhdistusta niin kuin koko aikaa, koska mulla on niin vähän kumminkin sillain tukkeutuneita huokosia. Ja toi salisylihappo pitää mun ihon sellaisena, että se syvä puhdistaa myös niitä tukkeutuneita huokosia, mitä monesti sitten tehdään kosmetologilla. Mutta se ongelma, mikä kosmetologeilla monesti tulee, tai kun sä menet kosmetologille, on se, että kosmetologit on, mä en nyt halua mitenkään yleistää, mutta tosi niin kun kovakourasia, esimerkiksi Komedo-raudan kanssa. Mä oon sitä mieltä, että sillä käytetään aivan liikaa voimaa. Toiset sitten puhdistaa ihan niin kuin käsillä, että heillä on niin kuin tietenkin suojakäsineet ja paperi mahdollisesti siinä ympärillä. Et jos sä haluut, niin totta kai voi käydä tällaisissa puhdistusjutuissa, mutta mä en kävis niin kuin ihan koko aikaa. Ja sit siinäkin on ongelma, miksi mä en käy kosmetologialla, on se, että heidän tuotteet on niin kuin vajanaisia tai silleen, että heillä on yleensä 1-2 brändiä siellä myynnissä ja niistä ei löydy niin kuin esimerkiksi mun kriteereille niitä tuotteita, mitä mä antaisin edes laittaa mun kasvoille. Se on todennäköisesti hajusteita ja
ihan kaikkea, mitä mä en niin kuin todellakaan hyväksy. Ja mä oon kuullut myös tämmöisiä tarinoita, että kosmetologi on myynyt ihan hajusteettomana jotain tuotteita, joissa on ollut aivan selvästi hajusteita. Ja sit ollaan oltu silleen vähän, että hups. On vaan kirjaimellisesti koulutuksessa opetettu, että no tämä on herkälle iholle, mutta oikeasti siellä on hajusteita ja sellaisia aineita, mitä ei missään nimessä laiteta herkälle iholle tai mun mielestä yhtään millekään iholle. Sanotaanko näin, että jos mä löytäisin esimerkiksi jonkun kosmetologin Suomesta, joka käyttää vaikka Paula's Choicea, niin mä voisin käydä ehkä kerran pari vuodessa niin kuin jossain ultrapuhdistuksessa katsoa vähän, että kuin kovakourainen se kosmetologi sitten olisi. Tää on vähän sellainen kaksipiippunen juttu. Mä en halua mitenkään niinku puhu pahaa kaikista kosmetologeista, mutta tää on vaan tällainen karu fakta, mikä on. I'm a smiler. Hi girl! Mulla on sellainen kysymys, että miten pääsee eroon mustapäistä? Ja sitten vielä sellainen, että mitä flamingolle kuuluu? Tiedäthän? Ai mitä flamingolle kuuluu? Flamingo! Se on lähtenyt taas Australiaan, niin se ei ole täällä. Mustapäistä, miten pääsee eroon? Niin no mä jälleen palaan taas kerran tähän salisylihappoon, koska se on auttanut mua pääsee suurimmasta osasta mun nenän mustapäistä eroon, niin sen takia mä suosittelen ensisijaisesti sitä. Se ei välttämättä auta niinku kaikilla. Toinen sellainen, mikä on, niin kannattaa ehdottomasti käyttää savinaamioita. Mahdollisesti sitten vaikka niinku niille alueille vain, jossa niitä mustapäitä tuntuu olevan vähän enemmän. Ja tosi usein se on nenänpää. Jos vaikka kerran viikossa, niin siinäkin huomaa eron. Mut sit jos oikeesti niinku mikään muu ei auta, niin sit toki on vaihtoehtona, että käy kosmetologilla niinku ihan tässä mekaanisessa puhdistuksessa tai sitten jossain laitehoitopuhdistuksessa. Semmoisia suosittelisin. Mitä sipulia käytät sun naamalle, kun sun naama on niin Dior, pyysit lähettämään kysymyksiä. Aina mä käytän valkosipuli mun naamalle, niin mulle tulee aina hieno naama. Miten saa punotus pois kasvusta pysyvästi kautta vähenemään? Tosi hyvä kysymys. Meikillähän sen saa piiloon, mutta en haluaisi näyttää punapersettavia. Punaisuutta ei välttämättä saa kokonaan pois, niin kuin ees millään laitehoidoilla. Asia nyt vaan on näin. Mulla itsellä on tässä oikeapuolimmassa poskessa semmoista punaisuutta, mitä ei ikinä niin kuin kokonaan saa pois. Että se vaan niin kuin on siellä. Ja mä oon nähnyt tätä ihan samaa muillakin. Mä kesti kauan selvittää, että mikä tää punotuksen syy on tai mikä se niin kuin on. Sitä ei vaan saa niin kuin poistettua näin. Mä oon käynyt ite valoimpulssissa ja yrittänyt sillä sitä korjata ja se ei oo auttanut. Mä oon käyttänyt erilaisia rasvoja ja kaikista parasta keino, mitä mä oon löytänyt, niin olla mahdollisimman hellävarainen. Käyttää mahdollisimman hellävaraisia tuotteita ja opettelee tietynlaisen meikkirutiinin, että millä sen saa parhaiten piiloon, koska eipä siihen oikein muu sille auta. Mut se, että sä oot hellävarainen sille, niin se edes auttaa sitä, että se ei ole niin järkyttävän punainen, mitä se olisi, jos sä oot tosi kovakourainen, esimerkiksi meikin puhdistuksessa. Miten sä hoidit ihoa, kun sä olit nuorempi? Miten se eroaa siihen, miten sä hoidat ihoa tänä päivänä? Kohan mullekin tärisi käsi. Tää tapahtuu. Mut tosi hyvä kysymys. Mun ihonhoito oli aivan järkyttävää sen, kun mä olin nuori. Koska mä olin nuorempi, niin mä en tiennyt tällaisia inki-asioita. Mä en oikeesti tiennyt, mä vaan luotin niin kuin siihen, mitä kosmetiikkateollisuus mulle kertoi. Niin kuin suoraan sellainen huijas mua. Mä käytin jotain Clairasilia, en halua mitenkään haukkua Clairasilia. Heillä on muutamia hyviä tuotteita. Esimerkiksi yksi bensyyliperoksidi, joka on tosi hyvä bensyyliperoksidi. Heidän puhdistustuotteensa, mitä mä oon käyttänyt aika monia, on aika... En mä tiedä oikein, miten mä sanoisin. Ja ne ei todellakaan tehnyt mun ihoa mitenkään paremmaksi. Siinä jossain vaiheessa mä vaihoin niin kuin Akon tuotteisiin ja käytin Akon tuotteita, mutta valitettavasti nekin Akon tuotteet, ne oli muistaakseni hajustettuja ja sitäkään mä en siinä vaiheessa niin kuin tajunnut. Ja mä oon käyttänyt jotain mikä se on se Freeman's Beauty, ne mitä myydään Emotionissakin, ne kasvonaamiot, niitä. Ja ne on, voin sanoa, että ne on aika tujuja niin kuin kasvoille. Ja varsinkin kun on ongelma iho, niin ne ei tee sitä paremmaksi. En kyllä nyt niitä ihan kaikkia oo inkeiltään tutkinut, mutta ne mitä mä käytin, ne ei ollut mitään herkkua mun naamalle. Mä en ikään muistanut kuoria mun kasvoja, mä en ollut tietoinen tämmöisistä kemiallisista kuorintatuotteista. Kun mä käytin kuorintatuotteita silloin tällöin, jos muistin, niin ne oli tosi niinku kovia, niin se oli tosi niinku sellaisia, jotka suoraan sanoen raapi naamaa, niitä kuorintaelementtejä, ja ne ei ollut mitenkään hyviä kasvoille. Suoraan sanoen nuorempana, kun mä en tiennyt asioista, ihonhoitojutuista, niin mun ihonhoitorutiini tuli aivan järkyttävää verrattuna nykyiseen. Siis niinku aivan järkyttävää. Siksi mä yritän oikeesti valistaa kaikkia ja tietämään, mitä kasvoille laittaa. Eikä vaan uskomaan kosmetiikkateollisuutta ihan sokeasti, että kun he sanoo, että joku on hyvää, niin sit se mukaan on hyvää. Koska niillä on mielessä ainoastaan raha.
niillä ei ole mielessä teidän hyvinvointi ja se, että teille tulee mahtava iho, vaan se, että he saa rahaa. Mut siinä oli nyt kaikki kysymykset, te lähditte ihan sikana. Valitettavasti mä en ihan kaikkiin pysty vastaamaan, koska niitä tulee koko ajan lisää, niin mun pitää laittaa toi pois, että kukaan ei turhaa nyt kysele. En tarkoita silleen, että ne oli turhia kysymyksiä, vaan niinku tämä video loppuu nyt. Oli tosi hyviä kysymyksiä, se oli pari semmoista, mitä mun on aikaisemminkin kysytty. Kertokaa, tykkäsittekö te tästä? Haluatteko te mahdollisesti lisää tällaisia, niin kuin, että saa kysyä mitä vaan kysymyksiä? Mä teen näitä ja vastaan kyllä mielelläni tämmöisiin kysymyksiin. Mua kiehtoo tosi paljon tää ihonhoito. Me nähdään ensi videossa. Bye bitch. Yksikin tyttö käytti talonmaalia meikkivoiteena. Niin sen naama!